kova. Sitten mennään. Ai juttu, pitäisikö mun käydä vielä tuolla toiletassa katsoa mun fittikuntaa? Keissi, tiiätsä? Mennään. Mennään. Let's go baby, tervetuloa. Kuuluuks kaikki? Fine, everything's set. Mikä meidän podcastin nimi on? Potter. Hypen podcast. Hypen podcast. Miss kamera? Tervetuloa Hypeni podcastiin. Tämä on meidän eka jakso. Meillä on ihan niinku, me ei hiffata vielä mitä me tehdään, mutta ainakin meillä on tästä niinku founding-jengin messissä ja vähän natuvinkkuu ja pari broidi istuu siellä kameran takaa. Heitä pitää shoutit sinne kanssa. Haluatteko tulla sanoa jotain? All Gucci. All Gucci, okei. Okay, pidetään low-key case. Low-key, low-key, low-key. Eli tosiaan tämä eka jakso on vaan käydä läpi vähän tätä meidän historiaa ja vähän tätä, mistä Hypendo peräsi ja mitä tässä ollaan tehty vuosien varrella. Ja sitten tarkoituksen olisi jatkossa sitten, että olisi joka jakso eri vieraita ja eri meininkiin niin sanotusti nuorista vanhoihin. Vähän eri näkökulmia. Maistella. Hei kippis, hei kaifarit. Kippis. Ekalle jaksolle. Eka jakso. Tästä lähtee. Pitäisikö sillä aloittaa, että mikä vuosi alkanut? Me esitellään itsemme eka. Niin, esitellään. Tehdään runny. Tämä on niin kuin luokan eka päivä. Aloitetaanko vanhimmasta? Hippo vanhi. Okei. Mä oon 28 vuotta. Alkaa ole ikä. Ei mikään junnu enää. Mut joo, mä oon Joel. Ja mä oon ollut messissä alussa asti kanssa. Ja ollaan rakennettu ihan magea projekti tässä kundien kanssa. Ja muutin just takas Lontoosta. Mä asuin siellä 2,5 vuotta. Ja sieltä tuli tehtyä kaikenlaista ja nähtyä kaikenlaista. Ja nyt ollaan kerrankin ekaa kertaa oikeastaan kaikki samassa maassa, joka mahdollistaa sen, että me voidaan vihdoin aloittaa meidän podcasti ja kaikkia muita mielenkiintoisia projekteja. Kyllä. Tuntuu tosi niin kuin toivekkaalta ja inspiroitunut jotenkin teidän seurasta myös tänään. Että on tosi mahtavaa. Kiva tämä hommia, kun näkee toisin. Kyllä. Kape toiseksi. Mä voin mennä toka. Mä oon Kape Kasper. Liityin, kun ruvetaan puhua timelineista enemmän, niin mä liityin messiin, skidisti myöhemmin tuohon ryhmään, mutta siitäkin on jo pitkä aika, kun olet vain puoli vuotta myöhemmin, ei liity messiin. Tosiaan mä oon asunut viimeiset 6 vuotta Jenkeissä, mä olin siellä jonkun, mä aloitettiin tämän ryhmän tekeminen, aloitettiin hyvinti, mä olin sieltä messiin ja vääntänyt etän sieltä nettisivui paljon, kanssa on tullut kirjoitettu artikkeleja ja muuta. Ja Isoja keissejä. Joo, valmistuin just yliopistosta kantiksi kauppatieteet Jenkeistä, Losista. Eikä siinä muut. Smiki? Smiki seuraava. Eli Miikka, eli Smiks. Toisaalta eli Smiguli. Smiguli. Eli 26V, ollut alusta asti kans mukaan tässä keississä. OG, tietsä. Ihan OG, founding member. Vieläkin mennään kovaa, tällainen hypendi juoksupoika. Shippaile paitoja vaan. Jos on joskus ostanut meidät teepaare, todennäköisesti Miika Sormet on käynyt siinä paikapakettia. Riisakasvaa. Ei oikeastaan muut kummempaa. Yes. Mä oon tosiaan Karim Auen perustaja tyyppejä. Keksinyt nimen. Boom. Shout. Ollut messissä alusta asti. So humble. Bullilla. So humble. Ollut alusta asti messissä. Duunaa vähän sitä AD-puolta. Hypendis katso vähän, mikä näyttää hyvältä ja mikä ei hyvältä. Onneksi Ippo näyttää aina hyvältä. Come on baby. Muut ei just näin. No Ippo näyttää. Tasan vaan. Se oli daddy case, tiedätkö? 28 ja silti vittu nuori. On näitä, tiedätkö? Nuorentuu päivä päivältä. Mut joo, ollut alusta asti ja vaikuttamassa siihen visuaaliseen ilmeeseen ja alus vähän potkinut jengiä pois sieltä ryhmästä ja keisseen. Just näin. Keissejä, mutta... Ei ole hyviä keissejä silloin alkuun, siellä ryhmän alkuvuosi. Siellä on tehty, siellä on huudeltu. Lopan ja heitti. Lopan ja heitti. Mutta nämä on näitä. Banhammer heilunut. kyllä. Vähän siitä nyt, vähän retiring siitä bännäämisgameistä.
tosiaan ei kantsi enää laittaa mulle viestiä mistään link tollaisista keisseistä. Koska ne mun tekemiä. No niin, pitäisikö sitten... Hypätään seuraavaan alkuun. Eli Hypentin timeline. 2016 aloitettiin. Keväällä. Keväällä 2016. Niin, itse asiassa tosiaan tähän väliin vielä. Meillä on siis vielä viides jäsen Oula Valkeinen, joka on Jyväskylästä, asuu Jyväskylästä. Menetti ajokorttiin just. Eikä päässyt mestoille. No niin, kortti. Roidi paukutti vähän yli nopeasti. Mitä se pisti? Ei voi kriminaita olla, mutta kortti lähti hyllylle. Kyllä se on kriminaitattu jo. Se on meikki enää tässä vaiheessa. Se on saanut opetuksella. Liikaa nollia perässä. Kaveri lähti keuliin. Ei päässyt podderin ekaan jaksoon. Mut me soitetaan Oula sisään tänään, me ei kerrota sille. Me vaan tykitetään sille puhelu jossain vaiheessa tämän loppupuolella, jos se vastaisi puhelimeen. Katsotaan. Kaveri olisi längän liittymiä siellä nyt Jyväskylässä. On. Siis. Painetaan se hinnan tähän. Skidikeissi loppuun. Skidi pikku hönö. Hönökeissi tää maistuu aika hyvältä tää nattu. Taakko laika päättää. Itävallan pojat, mä en tiedä mihin se pullo lähti, mutta tosi pullo, pullo oli, joutiko semmoisen pullo? Se on näissä Iittalassa, suomalaiset tekee vulkkeja laseja, näihin mahtuu. Kyllä. Isompakin jano. Hypätäänkö ekoihin nimi? Mitä mieltä, muistaaks jengi? Ekat mistä nimet. Lähti? Karin mainitsi jo, että se on keksinyt nimen meille. Mä oon keksinyt sen. Ryhmälle. Mut sitä ennen oli ihan hirveet nimiä. Mitä siellä oli? Niitä sanois. Meillä on joku Hypetalk EU ja... Koko tämä keissi alkoi siitä, että me oltiin basementissa, sellaisessa brittiryhmässä kuin basement. Se on vastaava. Niin se on vähän niin kuin vastaava kuin Hypend. Ja silloin oli tosi pieni vielä, niin aikoin. 2016 oli tosi pieni. Sitten Oula laittoi mulle linkkiä, että pitäisikö perustaa tällainen samanlainen niin kuin study. Tai Suomeen, että ei ole tällaista. Jep. Sitten mä otin vaan sillä, että fuck it, kerättiin kun on Dream Team ympärillä broideen ja laitettiin pystyyn. Sitten piti just nimi keksiä. Mikä siinä oli? Hyppikellari? No, Hyppikellari oli kans. Don't the bullet there, tossa käy Hyppiriä. Siinä ollaan hyväispelty luoneen. Se ei hyvä juttu. Mutta mikä Hype Talk? Sitten mä en muista, missä mä olin. Sitten mulla tuli vaan sillä että high end ja hype. Sitten mä vaan hype end. You didn't know baby. You didn't know how easy it is. You didn't know how easy it is. Sanoi helppo. Kyllä. Me pidettiin pitkään semmoinen nimi kuin hype end fin, että meillä oli se long abbreviation oli aina mukana. Mä en tajun minkä takia me käytettiin sitä niin pitkään, mutta se oli kaikkialla hype end fin. IGkin oli tyyliin hype end fin. Ja sitten se laitettiin hype end komi jossain välissä. Haluttiin worldwide. Vielä tuohon nimeen vielä sen verran selkeyttä, että me oltiin täydellisessä jotenkin asemassa. Silloin kun me perustettiin tuo yhteisö Bassofoorumin myyntipausta, missä mä ostin mun ekat niin Supreme-pistelle. Se oli vähän niin kuin delaamassa, saako vähän niin kuin kuihtua. Ja sitten Facebookissa oli se, että me oltiin kaikki niin kuin Subtalkeus, me oltiin basementissa tälleen. Niin emme oikein alkuun kelattu, että olisi kasvanut ikinä näin isoksi. Et me haluttiin vaan treidaa friendien kanssa pissiä ja sitten katsottiin jutella dropeista ja kaikkea. Mä olin myynyt jotain Yeezy Kiinaa ja Lontooseen sen koko 2015-16 vuodet ja maksanut hemoshippi. Jokainen meistä tilasi siihen aikaan, että mitä Supreme-pissiä ja muut silleen netissä ulkomailta aina. Ne oli kaikki tyyliin pakkoja basementissa. Meikä paino silloin hemo-riisel-gamea niin aikaan. Riisel-gamea. Mutta sitten, että Suomeen. Siellä oltiin jonottaa. Siellä oltiin joulukuussa Beamhilli edes jonottaa. Boom. Se on sitä aikaa. Ekat jesset. Muistat, että sä soitit mulle, kun Turtle Dove droppasi. Mun takia. Kaikki meidän frendit, kenellä oli ne. Mä oon varmaan ainoa, jolla on enää ne kengät. Meitsi on kans. Jos onko haluu ostaa US-12? Miten ostaisit ne? Mä vähän kärsin ennäköisesti. Meikä painoin ne mun... Mä boolasin niille sen kesän ilman sukkia painoin johonkin Kiinaan jollain 9 puolella. Kauppakengät. Kissi. Ei tullut mitään claimia, PayPal claimia back. Joo, saa niistä triplahinnan siinä. No saa, se oli sitä hype aikaa. Oli. Hype aikaa. Mut joo, sit siitä 2016 aloitettiin
tosi pienen loppupeleissä, se oli vaan niinku homeissa. Se oli vaan homeissa, joo. Niin, se oli hyvä jengi alkuun kaikille, iso shoutout, niin. Ketkä eikä ollutkaan silloin. Jep. Jep. Alusta lähtien. Mm. Se oli hyvä beissi, siihen kerättiin kyllä. Mm. Oli. Eikö meillä ollut alussa silleen, että jengi pystyi kutsumaan porukkaa, niin kuin friendly kyllä. Friendit? Kyllä. Et se oli silleen, me luotettiin meidän niin kuin siihen yhteiseen. Mun mielestä ei, kyllä meidän piti itse kuitenkin hyväksyttää. Ei ollut, kun se oli ihan aluksi, oli, että kaikki sai kutsua kaikki. Niin. Mutta se oli tyyliin ekan tonnin jälkeen. Niin. Me sitten katsottiin se. Mutta mitä siinä meni? Ekan tonnin meni vuosi. Eka tonni meni vuosi jo, 2016 elokuun. Ja samaan aikaan pidettiin We Got Beef X Hype and at X Good Kicks Block Party tässä Robal. Se oli vähän mikä Roba kulta-aika. Sillain Good Kicks, Beef. Tortillahan on se sponssi, kanssa juna ja Tortilla. Shoutout Vuorimon perhe. Jos se bissamerkki on taisi sanoa. Joo, ei mainita. Mä en muista mikä se oli. En mäkään. Meikä ei päässyt sillä keisseille. Tää oli hyvä meininki. Se on tää vanhaks mennyt, kaikki bisset levis vaan jo syliin. Se on vähän niinku luokkakokous luokan kaa, ketä sä et oo ikin nähnyt. Ihmiset tuli ja sit alkoi jauhaa. Ihmiset tuli itseasiassa niinku jostain Keski-Suomestakin ja kauempaa. Sinne meidän niinku tapaamiseen tai siihen eventtiin. Se oli magea nähdä. Ja se oli tonnin keissi. Niin se oli tonni ja silti tuli sellainen jengi, että se oli mielenkiintoinen. Se oli silloin Koresta, niin Oli. Kyllä silloin Roba oli tukos kyllä. Se oli magea. Mikä sitten siitä oli seuraava milestone? Seuraava milestone 2017 on ollut website. Niin. Website, se on mun käsiala. Kattokaa tänne näin, mä vittu vaihdan sen vitu saitin. Sen jälkeen mä oon alkanut painia Kasperin kanssa kaikesta, mitä siellä tapahtui. Just näin, se mikä se on nyt, mut todennäköisesti me tehdään vielä iso refreshi siihen pian, koska me pitää vähän tietää saada sitä tähän meidän nykyaikaa. Ja alkaa vähän kyllästyttää sama vanha layoutti, mutta se edelleen toimii just sellaisena kuin se on. Kyllä. Ja mikä tämän hetken isoin prio. Mutta meillä oli valkoisen salin website launch-bileet ennen jotain valkoisen salin tapahtuma-iltaa tai baari-iltaa. Valko Kankaalla oli musta näyttö ja sitten siinä avautui nettisivut, ei se sen kummempi ollut. Pakko siitä oli tähän numero. Kattakaa, se oli kova. Oli kova. Hypätäänkö sitten seuraavaan milestoneen? Kuka haluaa kertoa Makia Kollabista? Mitä sä olet? Se oli sun. Se oli november 2018. Meillä oli tulossa 10K. 10K. Kela, mitä? 2 vuodessa? 2 vuotta. Joo, eka tonni sitten toka pari vuotta. Mä muistan, me tehtiin Smeeksin kanssa silloin. Meillä oli suunnitelma, että duunataan se. Meillä tuli se, että me saadaan tehdä se kollabo. Siihen aikaan oli just nää kaikki Vetemets, DHL, läpät ja kaikki tällaista, se oli niinku bully juttu. Jep, sillä. Sitten tuli vaan, mun tuli mieleen, mun mielestä Vöga joskus heitti jonkun, että se halusi duunaa Alepasta. Jonkun, siis se oli tehnyt, sitten oli tullut joku. Se oli heittänyt jonkun, sit mun tuli mieleen vaan sillä, että nyt jos me ollaan tällainen niinku hype, news, media, type shit, niin mä olin sillä, että vittu, duunataan siihen näköisen se paita. Just näin. Sitten me duunattiin tää. Näytä kameralle. Mitäks tää näyttää? Duunattiin keissi Makian kanssa. Tää on aika syys hommia, kun koko tämän Makian keissin jälkeen. Ei haluta uutta kirjettä sieltä Facebook-puolelle. No hard feelings. Mutta oli siihen aikaan, tiiätsä, kova juttu, että päästiin tekemään Suomen niinku kovimman niin streetwearin. Ja tosiaan kuuntelijoille kanssa, niin tuossa on siis Seiskan logosta mock-up, Hypendin logo, meidän H-logo. Hypendin logo siis. Meidän H-logo. Vaikuttaja. Smeeks duunas huikean logon tosta. Jep. Pelkästään respektistä. Niin. Seiskalle. Joo, siis kunnia. No fade. Duunettiin ja sit me dopattiin ämpärit kanssa. Ämpärit, niin. Se oli totta. Meikalla on himas vieläkin 2 sellaista. Pesuämpäri. Joo. Ämpäri. Mä en tarvitsi ämpäri messiä vielä. Niin olis. Se oli kova. Se oli tyyliin Makean puolelta idea. Joo. Tehdään ämpäri kanssa. Jani. Sen idissä oli duunaa ämpärit. Se toimii, ihmiset jonotti ämpäreitä siinä. Mutta silloin jengi jonotti vielä sinne Ineen mun muista. Joo, se oli vitun läppä. Se oli tosi läppä, joo. Siis se oli ihan, Makean kauppa oli ihan täynnä se ilta. Anna, meillä on hyviä saitille muu ja kuvia siitä.
On ollut. Se tuntui hyvältä, se tuntui hyvältä se eka. Oliko meillä siitä sitten jatkot? Oli valkoisessa. Meillä oli jatkot taas valkoisessa. Valkoisessa joo. Siellä meillä se katto luosti siellä. Pelkät hommit paikalla tyyliin. Siellä oli hommis. Oli. Hommis siellä oli kaikki. Märkää. Kyllä. Märkälettä. Ei siitä se enempää. Se oli sellainen. Se oli sellainen. Seuraavassa jaksossa. Koko perheen. Koti kuitenkin. Silloin oli 10 tonnia, mitä kahdessa vuodessa? Joo, ja siis 2016 on ollut 1K ja 2018 puolitoista vuotta myöhemmin 10K. Se vähän niinku räjähti käsiin, joo. Ja tässä, oliko se tässä välissä, kun tuli, että jollain meni Yeezyt rikki meidän ryhmästä. Se oli tyyli joku mopon, joo. Sitten, ei kun se halusi Yeezyt. Se ei ollut budua. Sillä ei ollut budua painaa sitä jotain 4 miljoonaa. Niin se yritti ostaa ryhmässä Yeezyä jollain halvalla hinnalla. Se oli tosi legitti silleen jäävämmin postassa ja kaikkea, niin tosi hyvältä kannalta. Tuli ja sitten me pistettiin, tai joku pisti, tai pistettiinkö me? Me pistettiin keräyskäyntiin. Niin kuin, että nostetaan tälle jäbälle Yeezyt, että niin kuin koko hypenti, että kaikki lahjoittaa pari euroa, pistää äijälle Yeezyt menee. No sitten kävi niin kuin Suomessa käy aina. Just näin. Yrittää kerää rahaa jokin hyvää tarkoituksia. Joku ilmoittaa verottajalle. Sääntö-Suomi iski ja joku on. Se hukkas verottajalle muut. No mutta sitten Reino Nordinille shoutoutti. Se hyppäsi ja maksoi jäbälle Yeezyt. Meillä on kuva kanssa jossain meidän nettisivujen archiveissa. Olisiko community ja sieltä? Se kohdalla käy tsiikaan. Sieltä löytyy community tabi alta. Sieltä käy. Vanha kuva. Sitten tuli johonkin iltalehteen ja kaikkialla. Se ylitti uutiskymmyksiä ja se näki kautta jäsenhakemuksia. Taisi olla aika kerta, kun meidät mainitaan. Varmaan. Se taisi olla aika kerta, kun mainitaan. Media. Ja sitten silloin tuli tyyliin päivässä joku 1000 pyyntöä. Niin tuli, joo, just näin. Siellä oli kaiken näköistä. Mutta se oli positiivinen niin kuin tapahtuma siinä mielessä, että näki sen meidän yhteisön voimaa. Että alussa siellä oli muutama, jotka puhuu paskaa siellä, niin ne sai sitten itse lopuksi loskaa, koska kaikki kääntyi niitä vastaan ja tajusi, että oli, niin kuin, siellä oli hyvät intentionit siinä kundilla. Ja sitten kun sillä kerättiin ne fyrkat loput ton Reinon toimesta, niin kaikki oli tyytyväisiä. Heitettiin ulos pari spedeä siinä samalla. Se oli vaan hyvä, vähän raikastettiin ilmapiiriä. Niin, kyllä. Et se oli hyvä. Kyllä me ollaan tehty iso duuni jo tohonkin aikaan. Saadaan pidetty mahdollisimman hyvä veliyhteisön hypentiä. Kyllä. Se on ollut aina tärkeä. Se on tosi tärkeä ollut. Et se on kuitenkin, että se on suljettu ryhmä. Mitä meillä on? 25% päästään sisään hakijoista. Se varmaan vähemmän nykyään vielä. Ja noita tulee niin paljon noita keissejä, että tulee melkein päivittäin joku. Jollakin on jotkut kaupat pieleen tai jotain. Tai jollakin on joku juttu. Niin se on aika paljon silleen, että niinku tehdään behind the scenes. Niin kuin keskustellaan yhteisön kanssa ja jäsenten kanssa. Että se ei ole vaan, että me ollaan siellä niin kuin modeukkoina ja postaillaan mainoksia sinne, vaan että siinä on oikeasti niin kuin duunikin siinä taustalla. Kyllä, just näin. Enkin luulee, että potkitaan. Monet luulee, että potkitaan turhaa ja muuta, niin kyllä me se oikeasti tehdään. Siis joka ikinä sääntökin, mikä meillä on ryhmässä, niin on tullut ihan vaan vanhojen keissien perusteella. Ja jäsen mukaan, että yleisön pyynnöstä ja muuta. Tällä vaikka siellä on paljon sääntöjä, mutta nimenomaan pitää. Pysyy toi hyvä meininki siellä. Kaikki hypentiläiset on rakkaita. On. Mikä sitten oli seuraava keissi? Seuraava keissi, Hypen Cultural Platform. Lättistä. Lät case. Mut se oli vasta, eikö se ollut 2019? Ne alkaa sulaa nämä vuodet. Se on tainnut mennä meidän väärin. Tuon välistä on ollut niin paljon kaikkea. Kyllä Lättissä oli 19. Kyllä meillä oli siinä, meillä tuli... Mikä vuosi meidän tuli eka merchidroppi? Se oli jo aikaisin. Tai siis toi meidän Lambo-keissi ja toi... Lambo-keissi, se taisi olla tuolla Sneaker Bashissa myytiin niin paljon, eikö se ollut? 2018. Joo. Tyyli joo. Se meni pitkin seiniin. Se meni ihan pitkin seiniin, joo. Ja meillä oli Miikka ja Oula. Joo, me oltiin koko päivän pannin hommiin. Ja sitten oli printtaa, että missä me käytiin duunaa paidat, niin oli kussu meidän setiä. Niillä oli jäänyt yksi leijeri siitä printin jälkeen, tai joku pohjajuttu, että niin ekan pesun jälkeen se katosi se printti. Ja me ei tiedetty, koska se paita, mikä meillä oli fine, ja se oli tehty eri tavalla. Mulla oli Kyllä mulla on vieläkin printti kiinni. Jep, mullakin. Samasta batchista melkein. Niin jotenkin siinä tippui palautuja. Ei siinä auttanut enää niin osoitella sormia. Me otettiin siitä niin kuin tarvittiin kaikille palautukset ja passitbackia ja tälleen. Kyllä. Siitähän olisi kunnon keissikryhmässä. Jengi alkoi niinku heittää ihan huolelle. Se on toi, mutta kelaa eka merch. Eka, se oli joo. Siinä meni vähän. Oma merch ja sitten kustaa se.
Joo, sitten jengi alkoi tekee memejä ja muita, kun on dissaat. Mulla ei vähän sellainen, että väntetäänkö vai ei, mutta kyllä me sitten jauhettiin Privan kaikkien kanssa. Niin on. Toi on sitä just, että tota, kyllä, just. Kyllä jengi on sen jälkeen kyllä ostanut meidät merchiä, että se ei ole vaikuttanut niin paljon. Sitten tuli, Culture tuli vasta myöhemmin. Kyllä me käytiin... Culture tuli viime vuonna. Se oli viime kesän. Se oli viime kesän, ennen blokkeja. Meillä on 2018 november, eka Kompleks-koni. Niin, se oli kiva. Se oli case. Me oltiin sitä ennen duunattu Joelinkaan näitä meidän Addu promokeissejä. Jep. Tehtiin Addun kanssa tosiaan paljon yhteistyötä silloin 2018-2019 aikana. Aikana ja sitten tota, saatiin siitä fiilis sillä, että nyt lähdetään tsekkaan, koska se 2018 Kompleks-koni oli niinku Addu pääsponssin siellä. Niin sitten me oltiin sillä, että okei, että no lähdetään tsekkaan niinku mikä pössis siellä. Lähdettiin Joelin kanssa moikkaan vähän. Ja Oulakin oli messissä. Muistan, mä sain kaikkia teistä haisemmin, että se olkkari ihankin. Nukuttiin Oulan kanssa ilmapakkeleista. Aamu me oltiin vaan liitistettiin yhteisöön, kun se oli ilmatarkoitus. Se oli mikään semmoinen glamorous, että se vien tähän hotellireissa. Se oli silleen, että meillä oli joku tosi skidin budjetti, että saatiin. Niin. Painettiin sillä justineen ja mä jäin ottaa skidin lomaan sinne vielä kapelloon. Mutta se oli eka tommonen niinku iso silleen hypedin reis. Et se oli niinku tehtiin sieltä kans mielenkiintoinen editorial ja ihmisiä kiinnosti seuraa kans tosi paljon. Et meidän storit sieltä. Saatiin hyvä palautet siitä paljon. Et. Nähtiin kaikki No Jumperia. Niin siis kaikki ketä on kuka tahansa, kaikki Kompleks ja Haista Vajetin jutut, niin siellä oli kaikki. Se oli silleen hauska nähdä. Jos Kompleks-kone on siitä hullu, että siellä on niinku ihan tietysti kaikki sportitähet, räppärit, kaikki kävelee samalla tavalla, kun ne kävelis jossain robaa silleen. Hengaa vaan, jengi antaa siis, aika hyvin niitä tilaa ja nekin saa olla aika chillisti sieltä. Totta kai siellä joku Lil Yachty kävelee, niin kyllä siellä joku haluaa joku kuva, mutta sillä lailla ylipäätänsä siellä on jengillä security guardit ja mennään iisisti. Ne saa yllättävän rennosti hengaa ja katsella ja pyöri siellä. Olisi niillekin siisti, nekin varmasti fiilaa. Se oli kyllä siisti. Oliko se eka ilta Kompleks-kone, niin me istuttiin sen Versace se kenkä sun. Joo, Salehen kanssa. Niin. Salehen, mutta se oli... Eikö se oli 2008? Eikö se oli 2008? Se oli eka, koska me oltiin yötä silloin. Niin oli, me oltiin yötä silloin. Jauhettiin silloin, pikattiin se brainiin. Se oli duunani just sen Chain Reactive Versacelle. Niin oli. Mutta nythän se siirtyi, oliko se New Balancelle? Eikö sillä tuli vaan kollabo. Ah, okei. Sillä tuli vaan kollabo. Kyllä se on niin vielä se pääsuunta. Sehän selitti pitkään tota. Että joo, jauhettiin. Tosi makea se. Se oli hemmo. Ja muutenkin ne tyypit, ketä me tavattiin, niin kuin, mitä me kävin haastattelemaan RM22, niin se annan shoutit Suomeen. Ennen kuin No Jumperes oli niin jättimäinen se on niin kuin nyt, niin silloin me jo seurattiin niin paljon tuossa keneen. Sitä jep. Siellä oli kunnon. Siellä oli kaikki. Ja siellä oli hemo keikkoi silloin kanssa. Oli. Kuka oli headliner silloin? No, lähetekö kellään? Siellä oli? Viime vuonna oli Kid Cudi. Mutta sitä edellisen vuonna mä en muista, kun me ei mun... Mä en muista, olisiko ollut Rick Ross? Ei. Rick Ross oli tänä vuonna siellä, se oli haastateltava. Eiku niin, en mä kyllä ole hyvä. Mutta siellä oli ainakin Lil Babyn keikka, sen mä muistan. Me käytiin tsekkaa. Ja sitten siellä oli jotain tällaisia vastaavia. Mutta se oli kyllä niinku shokki mennä niinku ekaa kertaa. Kelasin, että se on messukeskuksen kokoinen mesta. Niinku Kompleks-kone itsessään, niin se on niinku, ei siinä ole mitään, se on niinku pieni kaupunki. Jos sä verrat messukeskukseen. Se on Long Beach Convention, se on ihan mielettömän kokoinen, että sä vaadit sen 2 päivää, että sä voit kiertää kaikki kojut läpi, kun siinä kestää oikeasti 2 päivää käydä ne mestat läpi. Se on niin paljon tehtävää, siis kaikki nämä bootit, jengi pistää, joka ikinen brändi pistää niin paljon rahaa kiinni ja muuta. Kyllä, niin se on semmoinen niin, experimental shopping semmoinen. Niin. Se silloinhan droppasi ne Diamondin se dunkki sinä vuonna 2018. Eikö ne perunut se CC? Niin oli, siis kun siellä tuli se himon rajoitti. Niin tuli joo. Se on iso SB-boksi. Joo, kyllä. Ja se oli se timantti. Eiku niin joo. Se oli se timantti, joka pyöri. Ja sitten siellä oli just, että siellä oli se Kompleks-kone release, oli se Canary Yellow. Joo. Se hemo. Just. Joka riisellään sikan. Niin ja sitten mä muistan just, jaettiin Shafikin kanssa siellä siitä. Ja sitten niillä oli se ite release siitä seuraavalla viikolla Downtownissa. Losis, niin oli. Joo, siellä pieni. Diamond Districtille. Niin mä muistan, mä pääsin tsekkaamaan sen sinne.
sai ohitettu Heemoa jo. Sai ohitettu, siellä oli kunnon joku 500 päinen jono siinä. Mitä tuli koulusta ollaan? Sitä heitti mulle kengät vaan ottaa se. Eikö mä minun mannoin sulle samaa hintaa, kun mä löysin sieltä jotain. Ei ole halpaa käydä losissa sillä pari-kolme viikon reissua. Se tarttuu aika paljon messiä. Mutta ei kyllä hirveästi niinku suomalaisia siellä törmännyt muuta kuin Shafikki. Shafik ja Santi. Niin. Oliko se Aleks ja Vainio ja noi silloin vielä? Oli. Eikö ne ollut samaa? Peti oli. Kyllä. Oliko se tokan päivän tyyli vai ekan? Mä en muista. Mun mielestä Allu oli molempin päivin ja Peti oli ekan päivän. Joo, niin oli. Mutta sen ulkopuolelle ei se kuulu missään. Ei, mutta se oli se keissi vaan silloin, kun Petihän oli sen vuoden, tai siis sen jonkun niin Peti oli, joo. Sen puolivat siellä. Oh. Kävi vähän maailuttaa maailmaa. Mutta jos joskus haluaa käydä jossain, jos kiinnostaa tämä skene, niin kansi. Me järjestetään ensi vuonna tuollaisia ryhmämatkoja. Painetaan Chairbori vaan hypentiin. Pakettimatkat Kompleksoniin. Kyllä. Latvaa. Ihan me suostutaan. Sitten oli niin. Mitä muut? 2018 ei ollut kyllä mitään sitten muuta. Sitten ei enempää. Sitten on hypätäänkö seuraavaksi? On. Niin, tähän tuli varmaan Cultural Platform. Vähän mainittiin sitä alkuun jo. Se oli viime vuonna 2019. Kesässä ja Beyondin tilassa. Joo. Kyllä. Vasta päätsin siellä, siellä pidettiin. Meikä oli silloin vielä Jobes Beyondis. Ja shoutout Juho. Shoutout Juho, tuut joku päivä tähän podcastiin vielä. Vähän Pamela kertoo vähän historiaa. Saatiin pitää siellä, me dropattiin meikä designas ne culture-paidat. T-paita kolme väriä. T-paita kolme väriä. Navy. Navy, neon ja... Navy oli se, joka oli exclusive tonne Blockfestiin. Eiku näin olikin. Niin oli. Ne myi kyllä hyvin siellä. Eiku Navy oli, joo. Ei ole muuten mainittu mitään Blockfestista, vaan tehty monta. Niin, no Blokki, enkä Blokki, no mutta se on vieläkin. Blokki on luottanut meihin aina paljon. Ne on ollut päässyt supportamaan. Kallaselle iso kiitos siitä. Kalle Bosman. Ne on ollut aina isosti supportamaan meitä ja muut. Se on aika hyvä padellis muuten se äijä. Sellaista kyytiä. Niin, Blokkeja tuli se Exclu. Painettiin se. Sitten... Lähettiin taas Kompleksikoniin sen jälkeen. Sitten lähti taas Kompleksikoniin. Tällä kertaa lähettiin koko firma. Niin, tällä kertaa koko firma oli messi. Koko firma. Niin. Joo, me neljä ja olla. Vuokrattiin semmoinen kuin family band. Matkajohtajana. Saatettiin päätyä Vegasiin kanssa silleen. Joo, tai sä oot ollut. Se oli vähän villinkin. Voidaan kysyä koululta, mitä se miettii, jos hoidetaan silleen. Miten meni? Siellä oli keissejä, niin sellaista. Siellä oli, joo. Se oli makea. Se oli upea reissu. Ja vielä isommin mentiin itse asiassa viime vuonna, kun oli, niin kuin, tiedettiin vähän jo paikkoja. Ei ollut niin, niin kuin silleen kala ulos. Ei tarvinnut munkaan nurkissa enää tällä kertaa. Niin, että oli ihan niin kuin Airbnb siellä. Meillä oli Airbnb, kaikki oli hyvin. Vaikka oli vähän sketchi. Sketchi meillä. West Hollywood. Se oli hyvä, kun me tultiin Paramount Studio vielä. Se oli magea, se oli semmoinen, niin, mä vaan tultiin sinne tosi väsyneinä. Semmoinen kunnon sivukuja, tiedätkö? Ihan pimeä. Mutta se väni, mikä siinä edessä. Siinä oli tämmöisiä valkoisia ruosteisiin väneä pihalla, mutta niin, sitten tästä suomalaiset pojat tulee siihen pihaan. Niin, me oltiin vähän silleen, että onko me nyt kustu silmää, kun me ei ole löytää sitä paikkaa eikä silleen. Mutta se näytti kyllä vähän. Ihan eri kuin kuvissa. Se oli vähän niin kuin GTA. Se, joka on photoshopunut ne Airbnb-kuvat, niin kuin Ihan mielettömät. Siellä painettiin ja sitten me... Mutta se mun mielestä se kompleksi on vähän... Ei ollut niin leija kuin edellisessä. Meikä jos se oli eka, niin se oli vitu siisti. Monet oli pistänyt vähän vähemmän. Niin, huomasi, että oli paljon vähemmän efforttia ja massia. Niin, totta kai. Kyllä siinä on se alku. Kun tiesi niin, vähän, oli toka treffit, jos miettii. Mutta silti aika moni oli sitä mieltä, että oli vähän silleen. Vedetty vähän niin kuin enemmän kaupalliseksi. Meitsikin oli niin, kun mä olin 3 vai 4 vuotta silloin ekas kompleksikondissa. Tokan missä siis, 3. kerran toitte messissä ja 4. kerran olitte messissä. Niin kyllä mä sanoin, että 3. oli kaikista niistä leijoja. Selvästi. Niin. Vaikka se oli se ekakin ehkä ollut vähän siellä säältöä, mutta kyllä tässä 3. on ollut kaikista kovin. Ja tänä vuonna. Niin kuin silleen näyttely ja tiedätkö, kaiken happeningin mukaan. Niin, niinpä. Sen niin kuin kautta, että totta kai se on joka kerran makea. Musta tuntuu, että just 2019 siellä kompleksissa oli vaan niin kuin paljon enemmän pieniä brändejä. Paino silloin. Niin, niin se oli ollut. Niin, mutta aika moni jättäytynyt pois kokonaan. Adnu niin, oli. Isot brändit oli just jättäytynyt. Back on air. Back on air, okei. Takas täällä.
Complexcon 2019, se oli meidän viimeinen oikeastaan tuommoinen iso reissu, missä me ollaan oltu nyt. Sitten me vähän hajannuttiin taas, me menin takaisin Lontooseen, Kape jäi losiin, sä tulit Suomeen. Mä tulin Suomeen. Hän oli Suomessa. Sitten oli vähän sellaista hiljasta siellä, että juonittiin ja odotettiin sitä, kun me alkoi kaikille vähän niin kuin suunnitelmat kehkeytyi siihen, että kaikki tulee olemaan Suomessa niin. 2020. Just näin. Ja nyt me ollaan täällä. Oltiin me siinä välissä vaikka mitä, meillä oli Lontoon reissu Ardunkaan ja sitten oli FIFA Lontoon myös. Ja... Jep, ja Art Baselis kanssa. Niin, Art Baselis. Mä olin siellä, Artek kutsui sinne mukaan ja lähdettiin itse asiassa Oulankaan käymään siellä ja se oli tosi magea tapahtuma. Se oli Virgili ja Vitran tekemä collabi, silloin kun teki ne muutama huonekalupiissi ja me ostettiin sellaiset oranssit brickit sieltä ja sitten kans tapasin herran nopeasti ja sain tohon tietysti pikku tietysti keissi tietysti. Shout out Virgil tietysti. Laitaks lähemmäksi näkyy. Käytä siellä lähellä tietysti. Allekirjoitetut ykköset. Tietysti allekirjoitetut Virgil ykköset. Nääkin oli, toi on toinen tarina toisessaan, kun mä voitin nää raflesta. No joo, miten sä voitit silloin tyyliin viis, jokaisen pari. Viisi kautta kymmenen. Juonista, joo. Et jengi ei vieläkään usko, mutta. No mut tällaisella sijan kaviolla, niin. US 13. US 13 on helppo voittaa. Joo, se oli kyllä magereissu kanssa. Et se on varmaan ollut meidän viimeiset ulkomaan. Mutta on ollut kyllä erittäin jees päästä kaikille näille reissuille. Just shout out Adidas ja shout out eSports. Vaikka se oli tosi erilainen keissi se eSportsikin. Mä oon kyllä siinä vieläkin, että niin. Jengin paras FIFA pelaa. Se oli. Niin. Mä edes, jätkä ei päässyt. Mä edes oon mikään iso niin. FIFA-tyyppi. Mä menin silloin vielä painaa sen foodisturnauksenkin. Niin mä pelasin siellä. Se oli Ikenkaan, sillä oli Shafa, meillä oli Suomen joku FIFA. Suomen joukkue. Pelattiin street foodis turnaus, mitä meitä oli minä, Sara, Miklu, Ikke ja sitten oli tää siis se on lahjakas. Ilari Pro. Shout out Ilari huippukundi. Pro. Huippukundi. Tosi hyvä. Ja. Oltiin siellä, nähtiin, se oli kyllä meikälä itse on foodisrakastaja, niin oli kyllä nättiä nähdä kaikki Premier League-pelaajia. Tuli sinne heittää lärde vähän dumaan meitä, kun me pelattiin. Sain sieltä lyijyä aika monet pelaajat, kun ne, oli, niin kuin ne pelaajat oli silloin vetää sitä niin kuin selostusta siellä. Mä muistin, siellä oli ainakin James Madison, jotain tällaisia heitti mulle. Kun ne kaikkien muiden maiden pelaajat oli jotain oikeita street foodis pelaajia. Ja sit siellä oli niinku meikä, joka pelaa Stadi Femmaa, totes. Sielläkin penkillä. No, easy vittu. Ei oo tullut sinne vuoden myöhässä muutenkin huutella. No niin. Heti kun mä tuun sinne antaa jotain viikot, että niille street foodis pelaajille, niin ei se ei niinku... Ei nabannut. Se oli hyvä näköinen. Oli hauska keissi. Oli. Mä join Peronin siellä häkin takaa. Mä en kyllä pelannut ollenkaan. Se oli tosi makea. Se oli kyllä siitä. Siellä oli kaikkia artisteja, brittiartisteja ja kaikkia. Oliko Migos esiinti siinä lopussa? Kuka siellä perätti? Major Lazer. Major Lazer, joo. Migos oli siellä Alkubileissä Lontoossa kanssa. Mutta sekin oli, ne oli super, ei ollut superkort, vaan noi POD. POD, joo. Silloin kun ne lanseerasi sen. Oli joo. Mä muistan, kun katsoin. Ja se oli hemmo siistiä. Se oli kans tosi makea tapa. Meillä oli niinku Nordic Addu-tiimi siinä. Niinku. Joku dinneri oli. Dinneri, siellä oli kaikki näitä tota... Siellä oli kaikki artisteja, ruotsista ja muut. Tanskasta ja oliks Nordista. Eikö se olisi Suomestakin jotain muita? Me istuttiin siellä pöydä, kaikki puhuu ruotsia. Mulla siellä Avanikaa istutaan dinnerille. Se oli kyllä makea. Se oli leija, kyllä se oli erittäin siisti kokemus. Se on kyllä ollut harmi, että et sä voit missään kaikki tommosia, kun niin, jenkeä ollut siellä, niin ei sit paljon lennellä silleen. Losit sillä yhden syväksi johonkin niin, tässä Lontoon, se on vähän keissi. Sieltä on pikku matka. Nyt on hyvä, onneksi korona toi Suomeen, tästä on hyvä lähteä. Niin no. Mutta todellakin sillä jos on brändejä, jotka haluaa lähettää meitä mihinkään, niin more than down. Latu auki sinne Balille. Esim. Balin. Mä täytyy teka Jyväskylään hakea Seulla sen takas. Mut sillä on ollut siisti tehdä just yhteistyötä tollaista tyyppien kanssa. Shoutit kaikille, jotka on uskonut meihin ja haluaa tehdä meidän kanssa juttuja. Shoutit meidän ryhmän jäsenille. Suuresti. Te olette se syy, minkä takia me päästään maailmalle. Kyllä. Mites tota... Me lähdettiin kasaan nettisivuja, koska hyppää backiin tähän.
Meikä meillä oli ryhmä pitkään. Sitten tosiaan lanseerattiin sivut, niin mitä tota, meillä oli alkuun, ketä meillä oli, Kassu ja Eetu ja niiltä oli jotku. Eikä, että oli sellaiset henkilökuvat. Sitten se oli henkilökuvat, Kasper oli. G. Ja mä kuvasin se Supreme tuota, Artekin pallin, minkä mä olin ostanut. Ja itse asiassa sen takia mä pääsin sinne Artbase, eli kun Artekin tyyppi oli lukenut sen niin kuin viime vuonna, ja se oli meidän ekoja artikkeleja vuodelta 2017. Niin kuin tuo hullu tulosta Googlessa vieläkin. Niin, se tulee aika ylös, jos tulee niin kuin Supreme Artek. Supreme Artek on siellä. Sitten mä mulla tuli se Streetwear Pioneers-sarja Idis. Joo. Silloin. Kuka meillä oli eka versi? Sasha? Ei. Safik. Safik. Ei, oli. Safik on eka se Sasha. Oli se, että miettii just, että halutaan tuoda näitä Suomen OG-tyyppejä etualalle, jota nämä junnut, joita paljon tuolla ryhmässä on, niin ei tiedä. Tai ei tiedä niinku mitä. Mitä niillä merkitys on? Ei tiedä merkitystä, eikä sillä kiva dokumentoida kanssa, koska eihän kukaan ikinä ole sitä Suomeen niin streetwear-juttuja sillä dokumentoinut, että se oli niin kanssa ihan pohjoa idean kanssa. Tehtiin just Shafikist, Sashast, Tumpist. Sitten oli näistä tota, Freemanista ja Jessestä, Makea Jessestä ja Kontrolli Freemanista oli se keissi. Ja sitten, tämä on ehkä semmoinen sarja, missä me ollaan saatu mulle ylivoimaisesti eniten positiivista palautetta. Niin kukaan ihmisiä, jotka on tuon skeneen ulkopuolella, eikä välttämättä kiinnosta ollenkaan haippi. Mutta ne on sellaisia, jotka on jossain LinkedInissä vaikka lukenut, että niitä on kiinnostanut Suomen niin skene, koska ne on ehkä niitä ikäisiä tai kiinnostaa muuten vaan, mitä täällä on tapahtunut. Niin. Ja jokainen muistaa, onko teet se joku pieni muisto jostain vuonna skenekaan. Se on Grey Market Supplykin silleen. Niinpä. Tosi kovin. Sillä ei sitten käy se aini tanssijäpä siellä taustan, mikä oli silloin aikoinaan. Se on ollut tämä siisteen kauppa. Ja just se meidän ikäluokka ehkä muistaa just noin Grey Marketit ja tällaiset. Mutta sitten sillä lailla junnut on ollut, nämä nuoret on ollut niin nuoria, että niillä ei ole mitään hajuakaan. Niin. Sitten täällä on ollut edes sellainen skene silloin. Ja tiedätkö, että täällä ollaan myyty jotain, sä oot saanut jotain, tiedätkö, Diamond Dunkkeja sillä lailla Beam Hillistä haettua. Niin. Tiedätkö, sä kaksi viikkoa rilissin jälkeen. Sillä lailla nyt junnotat tuolla kaksi yöt jotain. Travis Scottin dunkkeen, niin se on vähän erkeissä. On se. On se. Silloin ei ollut nettiä vielä. Jouduttiin käydä ihan kivijalassa käydä. Niin oli. Niin, tai ei ollut netti release. Niin. Niin, tai ei ollut nettikauppa ollut niin iso. Niin. Ei ehdottomasti ollut. Ja nyt ei Suomessa ole vieläkään mega iso. Niin, that's Beyond. Vertaan, niin. No Beyondit ne on joo totta kai. Mutta mut siis, sitten tehtiin Film Diaries. Film Diaries on toinen sarja. Siisti. Joo, sekin oli jäbä. Jäbä idea ollut. Joo. Film Diaries. Tai se oli silloin just, kun kuvasi paljon filmiä ja halusi sitä tuoda esille. Niin. Ja jengi on syttynyt siihen filmikuvaukseen niin paljon Suomessa. Tosi paljon. Kaikki haluu siis sitä. Siis läppä tällä hetkellä jengi, melkein kaikki kun lähtee teitä ulos painaa, niin kaikilla on tuolla kertikset messissä. Se on niin läppä. Jep, ja käydään muita silloin. Se on taas... Ei. Ei. Mut sillä lailla haluttiin tuoda tuota skeneä. Ja just sillä lailla, niin kuin tälläkin hetkellä, jos on jengiä, ketkä on kuvannut filkkaa ja haluaa niitä johonkin esille, ei tiedä mihin laittaa, niin laittakaa mailia meille, niin voidaan tehdä teille, tiedätkö? info@hypen.com. Kyllä. Pullille. Siellä ne voittaa tuon. Mä tosiaan. se on ollut bully case ja hyvä. Sitten nyt tehtiin se eka Fresh Faces Jimistä, joka oli kans mun idissä silloin. Se sai silloin, se sai heemoa kattajat. Se ottaa vieläkin melkein joka päivä montoa sumaa. Ulkomaat varsin paljon. Se on ja muu. Jimi, haipis. Jimi tulee, tulee jossain vaiheessa istua tänne poikien rillattavaksi. No joo. Ei ollut kysymys vai? Ei. Jimi tulee. Just näin. Tosiaan just ollut siisti päästä just tuolla saitilla toteuttaa noita tuollaisia, niin kuin mitä itse ehkä haluaisi nähdä enemmän Suomessa ja tälleen. Niin ollut kyllä siistiä, että päässyt niin kuin duunaamaan. Ehdottomasti niin joka ikistä artikkeleja on kiva kasaa ja kyllä. Tehdä ja tutkia ja tehdä vaikka mitä. Ja just se, että sellaista ei ole oikein Suomessa. Niin, niitä on kiva tehdä, kun niitä ei ole Suomessa. Kaikki liittyy aina jotenkin musaan tai johon. Niin, urheiluun tai jotain, mikä ei... Niin kuin.
Et koko ajan me ollaan mulle huomattu se, että isommat ja tällaiset niin kuin ehkä konservatiivisetkin suomalaiset yritykset on lähestynyt meitä. Niin kuin Stockmann, me tuotiin niiden kanssa backi One Way, joka on meille silleen se niin, original niin, One niin, Way. Ensivossilla on ollut iso juttu. One Way is hullus. Ja en mä olisi uskonut vielä 2 vuotta sitten, että esimerkiksi Artekin niin kuin tasoinen ja tyylinen firma olisi kiinnostunut tästä kulttuurista. Nyt kun sekin on mennyt, mihin maailma on mennyt just Virgil ja muutenkaan, että niin kuin on noussut niin paljon, niin se on makea nähdä, että meillä onkin ihan uusia mahdollisuuksia myös tehdä duunia ja yhteistyötä. Ehdottomasti. Tälleen niiden kanssa, niin se on tosi kiitollinen kyllä, että ollaan. Ja saanut jokaiselle tuommoiselta isolta kanssa tosi hyvää palautetta. Jep. On tosi fiiliksi semmoisia vanhoja, just niin konservatiivisia, kun sanoit, niin firmoja ja muita, niin joten ei olisikin uskonut, mutta kyllä. Tosi kova. Ja se on ollut niin kuin oikeasti siisti just, että on päässyt toteuttaa sitä myös sitä omaa visiota ja sitä meidän visiota, mitä me halutaan niin kuin tehdä. Tehdä brändien kanssa, kaikki stylaushommia ja kuvauskeissejä ja tällaisia on ollut just siisti. Addunkaan varmaan just silloin aluksi aloitettu se. Niin oli, se olisi alkoi olla niitä ekoja. Se oli niin kuin eka, mitä me tehtiin silloin, superkortti. Taisi olla, ehkä. Superkortti oli aika uusi. Eikö vai oliko podi oli eka? Podi alkoi olla ekoja. Joo. Mä en nyt muista. Meillä oli jo kenkä pelkästään. Oliko se podista? Falkko. Oliko se Falkon? Se oli vasta. Anyway, Addu oli meidän ekoi silleen, että me saatiin... Ne antoi meille täyden vastuun. Niin, täyden vastuun, että tehkää meille lookbookki, kuvatkaa, stylatkaa. Me kerättiin siihen tiimiin, ja me ollaan käytetty tässä samaa porukkaa niin näissä jatkossakin paljon. Shoutout Riku ja Juuso. Luotosta. Sinne missä ikinä oottekaan nykyään. Tiedätkö, mä en tiedä missä Shoutit, kiitokset. Isot kiitokset, joo. Koko tiimiltä. Ja tosiaan noita niinku siis tehdään aina lisää, että jos täällä kuuntelee ketään reppe. Saukonille kans kiitokset. Joo, Saukonille, Eemilille, Bullisti. Bullisti kiitoksia kans tästä, mitä on toivottavasti vielä tulossa. Vähän tää keissi, kevään keissi. Kaikista ei voi vielä puhua, meilläkin on muutama projekti, jotka on silleen vähän viltin alla vielä, mutta on tulossa tänä vuonna. Olisi hauska puhua. Iso juttu tulossa. Keissi! Kyllä se tiiä. Mutta joo, on ollut kyllä siisti tehdä kaikkia eventtejä. Tuommoisia. Just toi niinku saitti on ollut, vaikka alkuun just tehtiinkin toi ryhmä, vaan sen takia, että saatiin niinku like-minded people yhteen niin ja jauhaa niinku asioista. Just näin. Mutta sitten just kun huomasi sen, että ei ole sitä Suomessa tuollaista mediaa, niin sitten halusi niinku duunassa. Ja tääkin on tosi siistiä juttuja, tosi siistiä jengi, niin paljon sitten totta kai. Haluttiin tekemään sillä tavalla. Niin. Ja sitten kun se on ollut niinku tyhjä siitä asiasta, niin sitten se on ollut vähän sillä tavalla, että why not? Ja se on jännä, kun varmaan säkin olet huomannut losissa, kun sä oot tavannut ihmisiä. Että sä oot näyttänyt Hypendin tai meidän vaikka IG:n tai vastaava. Niin mäkin huomasin Lontoossa sen, kun tapas tuon tyylistä jengiä. Ja sitten näet, että hei, et meillä on tämmöinen projekti Suomessa. Ne olisivat, että hä, onko Suomessakin tuommoinen meininki? Sika fresh, että mitä ihmettä. Mutta sä huomaat, että Suomessa on noussut sikan. On. Sillä ei tämän muutaman vuoden aika, mitä mekin ollaan oltu pystyssä. Niin on. Sen aikaan ihan sikan tullut. Nähnyt kyllä tosi hyvin, me oltiin ihan etupenkeillä chiikaa, kun tuolla nousi. Kyllähän tuossa niin nykyäänkin katukuvassa näkee niin kuin jengin pukeutumista, niin kuin kävellä tuosta robalta, niin uff. Siellä on junnuilla hiittiä päällä oikeastaan. Tulee kateeksi nykypäin. Mikrohat on noussut. Bullisti. Mut joo, me saatiin hamboseteleet. Engi saa JC:n nykyään viikon. Tulee membership shouts. Mut kyllä se on näkynyt niinku mun mielestä nytkin, kun mä oon selannut tossa noit jotain myynti-ilmoituksia Hypendissä, niin kyllä siellä niinku se kamakin on muuttunut aika se paljon. Se on aika high-end. Tosi paljon. Jengi niin oikeasti myy siellä jotain, tiedätkö, 600 euron bootseja. Niin. Sillä että silloin kun periaatteessa toi alkoi Hypen, niin siellä myytiin jotain Supremen Camp Cappeja niin kuin viidelleen. Ja nyt sille on niin kuin omat redi, jos myydään niin kuin box-logotkin vaan uppoo sinne. Et se on niin kuin, se on jännä, miten se on muuttunut. Jengi haluaa high-endia ja isompaa ja parempaa. Siistiä, tehkää iso juttu. Tosi makea. Todellakin. Ja myöskin, just myöskin mun mielestä siistiä ollut tuolla saitilla se, että me ollaan saatu niin kuin pieniä brändejä myös nostettu. Niin jo, emerging labels. Niin. Se on totta. Se on ollut kova. Laittakaa rohkeasti viestiä. Joo, laittakaa rohkeasti viestiä. Joku pikku brändiä haluttaisiin julkaista. Saadaan, kun niin kuin voidaan tehdä
Eri paketteja, veli. Eri paketteja. Mutta ei, mulla on oltu kyllä semmoinen snadi alusta, ponnahdusalustakin kyllä, monelle suomalaiselle kyllä, brändille kyllä, tai projektille. Se ei pakko olla vaatteet, mutta niin kuin. Mut sit kun tulee Baka-jakso, niin Baka voi kertoa, kuinka paljon esim. Vitulle ja tällaiset on niin kuin vaikuttanut hypendeisiin. Tai siihen sen niin kuin meininkiin. Se voi tulla kertoa, koska ne on kumminkin kaikki alkanut jostain tollaisesta pienestä jutusta. Koska niin, te muistatte, niin, kuinka paljon vaikka Baka oli silloin ihan aluksi esillä, laittaa aina niitä jotain, mitä silloin tänään koko päällä meininkin. Niin jaetta, joo. Se on saanut sieltä. Se on kyllä kasvattanut paljon se polvo. Mutta silloin, niin kuin, enkä sano mitään, että Baka olisi meidän joku vihdy lapsi, vaan sillä tavalla, niin että se on duunannut itsensä bullisti ylöspäin, mutta sillä tavalla just, että jengi on. Siis nähdään, että se jengi on saanut meistä jotain jeesi itse, oma juttu tolleen. Se olisi tosi makea seuraa vierestä, kun muut menestyy kanssa. Ja ehkä se niinku kans se yhteisöllisyys, mitä mä oon huomannut, että mä myin yksi kesä jonkun, olisiko se ollut joku Noahin pipo tai joku vastaava. Mä kävin viemässä sille ostajalle, sit se tyyppi, joka osti sen, niinku jäi mulle puhua sen jälkeen, kun mä olin niinku myynyt sen sille. Sit se että et kiitos vielä, että et on niinku tehnyt tällaisen yhteisön. Sä olet ihan sikan friendei. Että sitä on ennen tyyli, niinku jengi on haukkunut se fittei koulusta ja ollut sille, että miksi sä pukeudut tolleen. Sit se on löytynyt meidän yhteisöstä samantyylistä porukkaa ja niinku uusia kavereita oikeasti. Niinku. Me ei edes tiedä itse paljon jengiä löytänyt niinku samantyylistä porukkaa ja frendejä niinku sen kautta. Ja just ympäri Suomea, kun sun ei tarvi olla stadista. Niin, just näin. Tai niinku teet sen jengi ympäri Suomea. Jengi tekee omia WhatsApp-ryhmiä ja muut silleen meidän ryhmän kanssa. Ne on löytänyt sieltä kremmas tekee omat WhatsApp-ryhmät ja tiedät, pienemmät Facebook-ryhmät. Subcultures, tiedät. Kyllä. Meillä on rypäleet sitten olemassa. Kyllä. On tosi siistiä. Mitäs muit meillä on? Meillä on editorialeja me kirjoitetaan aika paljon. Melkein suuri osa meidän artikkeleista menee editorialeiksi sinne kategoriaan. Siellä on vaikka mitä, että saattaa olla pidempää ja pohdintaa vaan ylipäänsä streetwear-kulttuurista ja muusta. Ja, tai sitten ihan vaan jotain keissejä tulee muille. Ja ne on ollut siistiä just niin kuin mitä Kape on esim. Paljon duunen niin kuin, tai hoitanut sieltä losisteen sieltä niitä guest writereita. Niin, on ollut makeet keissejä, että jengi on niinku laittanut meille mailiin, että haluaisi olla, niinku tulla kirjoittaa. Niin se on niinku toiminut erittäin hyvin. Ja bully shoutoutti Kapelle siitä, että se on hoitanut. Koska sillä tavalla, vaikka mä nyt olisin claimannut jotain, että mä oon keksinyt tän ja tän, niin mä en ole niitä kirjoittanut sillä tavalla. Tai jos te näette, että mä oon kirjoittanut niitä, huomaatte, että siellä on niitä kirjoitusvirheitä aika bullisti. Pari vuosina vähän. Koska that ain't me. I'm the visual guy. Just näin. Se on hyvä. Kaikki tukee toisiinsa koko ajan. Kyllä, just se. On, no, meillä on ollut just se ryhmädynamiikka hyvä tässä. Meillä on yksi suomalainen ollut guestwritereista, muut on ollut jostain ulkomailta. Meillä tulee koko ajan inboxia tosi paljon, että joku omistaa jonkun matkalaukkubrändin. Ja työhakemuksia, älkää vielä laittaa. Me saadaan suomesti kesätyöhakemuksia. Ei ihan vielä, menatkaa ensi kesään vielä. Tettiin voi tulla. Tettiin voi tulla. Kun me tulee toimista, niin voi tulla sinne. Just näin. Niin päivittää IG-t ja kiertää stadin kauppaa, että vähän IG-storia. Todellakin. Pitäisikö hyppää saitilta meidän IG-geemeihin? Puhu siitä hetki, mainita. No voidaan. IG-stä. IG on ollut se on ollut siisti nähdä, mitä se on nyt noussut. Ja siellä on niin kuin jengi tägäilee paljon nykyään. Joo. Ja se on niin kuin lähtenyt siitä se kulttuuri isosti. Just, että jengi on tägännyt ja ollut kiinnostuneet olla niinku, mikä se on sillai? Featured. Joo. Tosi makea, että näkee niin siistei fittei koko ajan. Niin, jengi on tosi luovia nykyään. Koko ajan siis Suomessa vaan vaihtuu koko ajan, paranee tuo juttu. Tulee tosi luovia fittei ja muut. Ja siistiä ollut nyt itse asiassa viime aikoin tai viime vuosin se, että tosi paljon mimmei on alkanut tekemään meitä. Jep, se on ollut niinku oikeasti tosi makeet mun mielestä nähdä, että se ei ole vaan enää se, niinku, se jäbien juttu tägätä hypendiaa sillä ja yrittää päästä sinne vaan sillä lailla, että mimmejä. Kyllä nyt ehkä näkee sitten meidän fiilistikin, että meillä on ollut tosi paljon mimmejä tosi niinku paljon, featured. Mimmi tekee melkein enemmän juttuja, kun jäävät helposti, että postaa enemmän pitteen ja muuta. Kyllä. Tägälee. Se tuntuu vähän silleen, että kun Hypebay IG-akkaatti lähti, oletko mitään siitä ollut 4 vuotta, jotain 3 vuotta.
Silloin meillä oli oma game, ja me oltiin silloin hyvin fin tai hyvin kombia accountin alla ja muut. Hype-accountti lähti, sitten jotenkin tuntui huomasta, miten alkoi kasvaa toi koko mimmien streetverskeinen maailmalla. Ja aika nopeasti rantautui siitä Suomeakin enemmän ja enemmän. Ja nykyään kaikilla, tai tosi moni mimmeillä, tosi siistejä streetverfittejä. IG-mallitkin, niin kuin, mitä sä näet maailman, niin kyllä siinkin näkee aika ison shiftin, mitä se on parissa vuodessa mennyt enemmän totta streetwearia. Joo, ja se näkyy kaikkea, mutta se onkaan suomaa, että meidän kanavalla niin kuin ehkä semmoiset tyypit, jotka olisivat ikinä tägän meitä vuosit, niin nyt tägää meitä. Kyllä. Se on hauska nähdä kanssa. Oh. Siisti, jatkakaa tägäilyä. Please jatkakaa, joo, me jaetaan niin paljon kuin vaan pystytään ehdittämään, ettei me ihan liian tukkoa tehdä IG-feedit. Just näin. Yritetään kerran päivässä ja kakkua. Se on aika lailla sillä ollut, kun 4 vuotta. Niin. Kyspäripäivässä on hyvä, hyvä mennä. Ja nyt kun saatu kapekin tänne Suomeen, niin ei ehkä tule enää niitä 6 multa. Se on ajat ilman kapeen, sillä olisi yhdenkään kuvaa varmaan. Ei, no shade, mutta sillä kuudelta jos olet herännyt noihin notificationeihin, niin voit kiittää kapeen. Just näin. Ja losi aikaa. 90% meitsin käden on se liikeissä. Puolet meidän niinku firman sisäisistä chattiriidoista johtuu siitä, että me puhutaan siitä kelloa, että mihin aikaan postataan IG:ssä. Mä herään aika siihen, että Kape postaa kuva ja toka juttu se, kun Karin valittaa. Kuka postas? ei ole enää yllä. Ei algoritmit enää toimi tolleen IG:ssä. Niin. Se on totta. Ei sillä enää mitään väliä. Mä voin alkaa pistää vaikka 4 niitä postauksia. Ei, Kape on eka painanut siellä USA:n kirjastossa vittu 2 asti yöllä jotain finanssikeissejä ja sit meni himaa sillä että joku pitää postaa. Pakko postaa, nyt on hyvä aika. Pala kello, joo kyllä se on. Toikin on 12. Aivan aika. Just näin. Mut se on ollut kyllä. Se IG on ollut siistiä ja sitä halutaan kasvattaa isommaksi ja todellakin tägätkää ja lähettäkää, tai tägätkää, sit voitte myös lähettää. Ja ehkä seuraa kanssa, jos haluaa se pakko seuraa. Se on aina kiva, aina kun jengi tekee. Se on vähän semmoisen mutual exchange siinä, että jengi silleen. Mekin kuitenkin koetaan kasaa sitä, niin se on kiva, että jengi vähän tukee sitä meitä takas sillä. Että se ei ole vaan semmoista yksipuolista, että me teet se ja lähettää vaan. Totta kai. Ei ole pakko, mutta siis on kiva se vähän lämmittää sydäntä. Oh, tekee hyvä. Mutual tukeminen. Kyllä. Mitäs muut siellä on? Onko siellä mitään? No toihan menee IG suoraan IG Q&A, tiiätsä? Parit kyssärit ottaa. Katsotaan mitä siellä on. Mitäs meillä oli? Siellä oli ainakin tullut Kaarelta joku kyssäri. Näkääks ne suoraan? No Kaarelta oli. Kaarelta oli vaikea tosi hyvä kyssäri. Tosi hyvä kyssäri. Se oli sitä, katsotaas missä se on. Un momento. IG on tosiaan pelkkä hypend, jos joku ei vielä tiedä. Käykää tsekkaa. Hype and. Hype ja kulutuskulttuuri, niiden välinen suhde. @Karle. Siitä voidaan varmaan mun mielestä, jos tämä on tämä vähän avausjakso, niin johdetaan enemmän lisää tuommoista vähän diipemmistä kyssäreistä myöhemmin. Ja noita halutaan myöhemmin just jatkoa. Ja halutaan todellakin puhua, ja meilläkin on paljon ollaan tehty. Oula ja meitsi ja muutkin on tehty pitkiä ihan niin kuin oikeasti kunnon research papereita editorisseille tuosta, että miten streetwear alkaa menee siihen koko ajan enemmän. Kyllä. Ja tulee pisokone, että menee enemmän vaan fast fashioniksi ja muuta, että joka ikinen pikkujunnu, joka ikinen siis kuka vaan pystyy tekemään oman brändin niin kuin ihan parissa minuutissa himossa melkein, tekee ihan logo Fiverrissa Femmalle, pistää netitä sitten dropshippaa jostain, niin se on siistiä, mutta se on myös vähän peistä. Siitä streetwearin omaa juttua. Totta kai. Jauhetaan lisää jossain tulevissa jaksoissa näistä meidän tällaisista. Mut sit. Niin. Miten, oliko siellä muut? Joo, lisää kyssäriä. Sit on. Jäbällä oli niin pari. Eikö ollut? Mä sain muutaman kysymyksen, katsotaan se äkkiä. Joku ainakin, shoutout kaikille niille, jotka dissas meidän Comic Sansia. Mä rakastan Comic Sansia. Me tuodaan Comic Sans bullistit takas. Joo, se ei ollut mikään sattuma, että se on Comic Sans. Ei tosiaan, katsotaan. Täältä on iso hei shoutouti Skrodelle kanssa. Skrode pisti hyviä kyssäreitä. Se oli yksi tosi hyvä. Voi kai jokinen mies olla fuckboy. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Nimenomaan. Vitsi.
Mä oon niin huono käyttää, että kysymys. Miksi myynti-ilmoituksessa pitää olla name tag? Sen on aika simppeli keissi, että muutenhan sä voit vaan myydä ihan mitä vaan. Sä voit ottaa jengin kuvat netistä mistä vaan, sehän siis on. Nämä kaikki säännöt on kanssa tehty siitä varten, että saatais mahdollisimman paljon tehty mahdollisimman turvallinen osto, myynti, vaihtoympäristö hypentistä. Kyllä. Ja just se, että niinku, meillä tulee tälläkin hetkellä, vaikka yritetään pitää erittäin cleanin se ryhmä ja sillä, että kaikilla olisi se, niin joka päivä tulee siltikin sitä, että mut on skämmätty tai tää on ollut paskaa tai tää on ollut tätä ja sillä niinku, nää on niitä measures, mitä me halutaan, että se pysyisi hyvänä. Ja siis kaikista hulluimmat keisit on niitä, että jengi on tullut johonkin meetuppiin puukko kädessä silleen. Ryöstänyt kamaa ja muuta, niin tää on nyt kiinni, mutta mä en tiedä, jos jotkut ei tiedä tästä vielä. Sitten jonkun verran puhetta meidän ryhmässä, että olkaa nyt varuillaan. Mutta tohon on pakko sanoa, että kaikki oma vastuu. Niin, totta kai. Totta kai. Pitää maalaisjärkeä, pitää käyttää. Jep. Joo, älkää menkö mikään pikkukuville vaihtaa kamaa. Kannattaa mennä julkisiin paikkoihin. Aina just tekee treidit. Jep. Kyllä. Ja postitus maksaa 5,90, niin se on aina safe. Se on pieni hinta. Se on hullu, että Suomessakin tämän löytyy tällaista. Isämaailman meininki. Isämaailman meininki. Kyllä, kyllä. Biisit vaan tulee kalliimmaksi, niin samoin, että saakaa muutkin ihmiset löytää noin. Niin, ehdottomasti. Oliko siellä vielä jotain kyssäreitä? Järkeviä. No voidaan kysyä seuraavaksi oikeastaan, kääntää kysymykset yleisempään. Että jos sä kuuntelet tätä nyt tai katot tätä, niin mitä sä haluat kuulla jatkossa? Ketä sä haluat nähdä tässä pöydässä? Me kutsutaan, me voidaan tehdä kaikki, että saadaan just ne tyypit, ketä te haluatte nähdä täällä ja aiheet ja näin poispäin. Tämä on meidän eka jakso, me tässä vähän niin kuin harjoitellaan edelleen. Me tultiin suoraan kaikki meidän normaalista elämästä tähän istuun ja kaikki ei kukaan meistä ei oikein ikinä ollut podcastissa. Se varmasti näkyy tässä, mutta tietysti, me tultiin rakentaa tänne jotain uutta. Se on niin kuin alkumetrejä. Tosiaan just se, että ei välttämättä tarvitse olla mikään influenceri tai mikään tiedätkö, kaupanomistaja, vaan niin kuin ihan from all sorts of life. Sillä halutaan jengiä, että ketä kiinnostaa. Olisi nättiä, jos saadaan jotain aktiivisia ryhmäläisiäkin sitä jauhaa, että mitä niillä teet. Tuossa on tosi paljon jengiä, jotka teet ihan päivittäin jauhaa ja kommentoja ja kaikkea. Olisi tosi nättiä kuulla niiden näkökulma, koko meininki sille, olisi sille, koska harvoin kuulee silleen. Niin no. Mekin ollaan vähän silleen, joka ikinen semi. Totta kai, siis moderoidaan ja muuta päivittäin, mutta silti on ihan kaukaisia nykyään sit ryhmästä, että tehdään niin omia juttuja, tehdään nettisivuja ja IG-tä. Me ollaan mennyt vähän muu fokus sille ryhmästä jopa tonne noin. Kyllä. Just näin. Jep. Top contributorit kutsutaan tähän pöytään. kuukauden parhaat. Kaikki kasvaa kommentteja päälle. Just näin. Mutta joo, pistäkää meille vaan @hypen IGs viestiä suoraan tai sitten hypentiin inboxiin Facebookista ja muut, niin kyllä. Saa meidät suoraan kiinni. Hyvä tai huono. Älkää laittako Privan Facebookissa viestiä, koska niitä on vaikea vastata. Ajatko vastaamisen, joo, mä ikinä katon niitä. Inboxista. Mutta kaikki palaute voi kyllä laittaa suoraan ihan minne vaan meidän kanaviin. Et me otetaan mielellään vastaan, koitetaan parantaa ja kehittää kans tätä konseptia. Pitäisikö meidän nyt soittaa? Hei Oula, mä haluaisin soittaa sulle vaan nopeasti. Me ollaan tässä just äijien kanssa pöydän ympäri, mietittiin vaan, että voit sä nopea heittää muutaman lauseen, että miten sun näkökulmasta tämä keissi lähti liikkeelle niin kuin silloin alkumetreillä? Se kyllä oikeastaan lähti siitä, että kun oli ollut kaikki nuo basementit ja muut, niin sitten käytännössä Suomesta puuttui vielä tuommoinen oma platformi vastaavalle minglaukselle, niin sitten myötä Karimin kanssa sitten laiteltiin vähän viestiä ja sitten oikeastaan lähti. Ei siinä ollut oikeastaan se kummempaa ideaa muuta kuin vaan se, että saadaan jonkinnäköinen vastine tälle suomalaiselle streetwear-meiningille. Just näin. Haluatko kertoa katsojille, missä sä oot tällä hetkellä, minkä takia sä et oot täällä? No Jyväskylässä ja se... ei oikein ole mitään syitä. Niin just. Just näin. Kyllä. Vähän kiirusalle aikataulu tuli toi, mutta Niin, se oli kiire. Tietää, että sulla oli kiire, bro. Ihan sikka hyvä. Ihan sikka hyvä. No niin. hei, ihan
paketoidaan keissi. Me tässä nopeasti juteltiin kundien kanssa, startattiin tämä podcast-matka. Haluatko sanoa katsojille vielä jotain terveisiä sun suunnalta tai muut miettiä? Eli menekö sä nyt sen podcastiin? Tää oi, tulee suoraan, sä oot liven podcastin. Älä sano tollasii. Ei muuta kuin vaan terkkuja tuossa. Terkkuja äitille ja itkelle. Ja tuossa, mitäs muuta? Kerro vielä loppuun, että kuka muuta sä oot. Mä teen tän nyt käänteisjärjestyksessä, pitänyt ihan alkuun kysyä, että kuka sä oot. Et ihmiset, jotka kuuntelee, tietää, että kuka siellä luurin toisessa päässä. Kyllä, eli mysteeriääni on Oula Valkeinen, a.k.a. board member Hypeendistä ja alkuperäinen perustaja jäsen. Skirt! Kyllä. Kyllä. Upeet. Upeet olla. Ensi kerralla äijä on paikan päällä ja ihmiset saa laittaa kans niinku yhdistää naaman ja äänen. Mut hei, kiitos sulle. Yes, kiitos sulle vastauksesta, Oula. Oli oikein mukava kuulla sun ääntä. Mä toivotan sinne pohjoiseen, eli Keski-Suomeen, eli Jyväskylä, oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitos vielä ajasta. Paljon rakkautta muille voiteille. Paljon rakkautta, oikein mukavaa päivänjatkoa sinne. Yes. Tsekitään. Jatku. Yes. Eli tosiaan, tässä oli vähän niin kuin tämä meidän pilottijakso. Aika lailla. Päästä vähän tutustumaan meihin tälleen niin kuin pintapuolin. Päästä varmaan... Päästä tosiaan ehkä päästä jatkoepisodeissa kyllä tutustuu enemmän jokaisiin. Ja meitä tulee varmaan kaikki 5 tulee duunaa tätä podcastia. Aika ajoin, ei kaikki kerrallaan, mutta sillä pareissa varmaankin tästä lähtien. Niin. Kyllä. Tämä eka jakso oli vähän tällainen, että kaikki on mahdollisimman paljon jengiä samaan aikaan, ketä saatiin kasaan. Niin yleensä tässä ei tule tällainen ruuhka niin kuin meidän niin kuin kavereit. Ensi kerralla tässä on vähemmän meidän porukkaa ja sitten enemmän vieraita. Tosi kiva. Pistäkää tosiaan tulee niitä mitä vaan ehdotuksia, jos haluat itsekin lähteä vaikka hyppää messiä tähän vieraaksi ja muuta, niin laittakaa tulee niitä. Ja kehitysideoita. Kehitysideoita kaikkea. Me ollaan tosi avoimia. Yes. Opitaan. Siistiä, kiitos. Kyllä. Bless. Thanks.